Elämä on perseestä. Tiedä mitä varten edes tämä elämä on keksitty. Ei täällä ole mitään muuta kuin surua, tuskaa, kipua. En ymmärrä oikein minkä takia tämmöistä on. Mitä varten tää pitäisi olla ja elää. Kun ei saa mitään muuta kuin vittuilua, paskoja ihmisiä. Niin en tajua tätä ollenkaan. Tässä ei tosiaan mitään muuta ollut. Paskaa koko aika ja koko aika saa lisää käteen. Ei tässä varmaan elämää monella muullakaan ole mikään herkkua ollut, mutta mulla se ei niinku ole yhtään. Elämä on ihan täyttä paskaa, kun täältä joutais niinku helvettiin. Ihmiset ei ymmärrä, ne ei halua ymmärtää, ainakaan täällä Suomessa. Ja kaveritkin mitä nyt on, ei niiden kanssa voi puhua sillä lailla kuin haluaisi omasta itsestään. Ne kelaa heti, että oot sä ihan pimahtanut, kun rupeaa puhumaan niin kuin kunnon asioita ja tosiasioita. Ja haluaa vähän niin kuin purkautua. Frendit ja ihmiset, oli nekin tässä tahansa, ne kelaa, että tuo jätkä on vähän pimeä. Tuommoista höpöttää. Ne ei tajua, että ihmisellä voi olla niin kuin paha olla, huono olla. Ja se kärsii. Ne vaan haluaa kuulla kaikkea hauskaa. Ja tärkeitä typeriä asioita, mitkä ei todellakaan ole mitään tärkeitä. Ei elämä ole yhtä hauskanpitoa. Se on kaikkea muuta. Tämä elämä on ihan paskaa. Eikä se ole tarkoitettu elettäväksi. Itellä mulla ei ainakaan ole niinku mitään hauskaa täällä olla. Eikä paljon kiinnosta niinku ollakaan. Tää tosiaan on yhtä helvettiä. Vittu ei näe enää mitään. Eikä tässä niinku ole mitään hauskaa eikä jännitystä enää ollenkaan. Sitä yhtä ja samaa päivästä toiseen. Menet sen minne tahansa, niin se on sitä yhtä ja samaa. En tiedä muista ihmisistä ja minkä takia ihmiset aina niin kuin haluaa vain tietää ja kuulla iloisista ja hauskoista asioista. Kun sitä vähemmän on. No ehkä jollain ehkä onkin jatkuvasti hauskaa ja iloisia juttuja ja asioita. Kyllä mä uskon näin, että suurimmalla osalla ihmisistä niin niillä on jonkinmoisia kärsimyksiä, tuskaa, surua, kipua sisällä, täällä näin. Mulla niitä ainakin on, vaikka mulle jakaa. Ollut jo vähän pidemmän aikaa. Seurustelut oikein toimi. Joko on joku kusipää seurustelukumppani tai muuten vaan ääliä. Ja ei tää nyt yksin olkaan mitään hirveän herkkua oo, mutta
kyllä se paremman puutteessa menee kuin se, että kärsii ja antaa toisen kärsiä. Kärsiä siinä mukana. Mä oon varmaan kärsinyt ja olenkin kärsinyt koko elämäni kaikesta paskasta. Ja koko ajan sitä paskaa tulee lisää vaan. Mä en oikein tiedä mitä pitäisi tehdä. Eikä mua paljon kiinnostakaan enää tehdä yhtään mitään. Kiinnostais vaan päästä pois täältä. Pois täältä kärsimyksistä ja tuskasta ja surusta. Tää maailma on muutenkin ihan haista paskapaikka tänä päivänä. Täällä tapellaan, täällä hakataan, täällä ryöstetään, täällä raiskataan. Ei se ole mitään hauskaa. Moni ihminen pelkää ihan mielettömästi. Mitä nurkan takana odottaa, tää on tulemaan. Eikä se ole ainoastaan tää Suomi. Sitä on joka maassa, mutta tää Suomi ihan perseestä asua, olla. Ihmiset on tosikkoja. Olen aika monen ihmisen kanssa yrittänyt tässä keskustella monista asioista. Jotkut näyttää selkeästi, että ei voisi vähempää kiinnostaa, että miksi sä puhut yleensäkin tommosia. Jotkut kuuntelee, mutta näkee kyllä naamasta, että ei voisi vähempää kiinnostaa. Tämmöisiä jokapäiväisiä haista paskaa asioita. Kyllä niistä puhutaan, mutta tommosista tärkeimmistä asioista ei ja tärkeistä. Ja se on mun mielestä helvetin väärin. Tärkeät asiat pitäisi tulla ensin, sit kaikki muu siinä sivussa ja perässä. Moni ihminen on ollut mun frendeistäkin, kenelle on yrittänyt jutella niin kuin minusta itsestäni, miltä musta tuntuu ja tälleen näin, niin ei niitä oikein kiinnosta. Ja mulla on itse asiassa loppunut se kiinnostus keskustellakaan näistä asioista kenenkään kanssa, koska sen huomaa selkeästi, että ei niitä kiinnosta. Mä en taas ole kauheasti semmonen ihminen, joka lähtee jonnekin kallonkutistajalle tai jonnekin keskustelemaan. Nekin asiat on koettu joskus tässä näin. Ja ihan lähiaikoinakin koettu, niin en mä koe sitä, että mä siitä mitään apua saan. Saan sillä, että kyllä se pitäisi lähteä ja lähteekin sieltä omasta päästä, jos haluaa ottaa itteensä. Mulla nyt ei ole ollut paljon kiinnostusta siinäkään suhteessa, että kaikki muut asiat pyörii mielessä. Kaikki muut asiat pyörii mielessä ja tämmöiset vakavammat asiat. Mikään ei oikein tunnu toimivan millään lailla. Vituttaa oikein railakkaasti. Ja Tää on yhtä helvettiä. Mä en jaksa itse henkilökohtaisesti enää miettiä mitään. Enkä mitään tämmöstä näin. Mullakin on 2-3 lasta ja poikaa mä en näe ollenkaan. Eikä sillä ole paljon ollut kiinnostusta nähdäkään mua. Tytöt kyllä käy täällä ja
Mutta nekin on jo sen verran isoja, että ei ne paljon enää niinku tarvii isää täällä sillä lailla. Tytöt on mulle kaikki kaikessa, ne on mun elämä. Ja mä en tosiaankaan ollut mikään hyvä isä koskaan, että virheitä on tehnyt. Ja ottaa päähän sekin asia, mutta sille ei voi mitään enää. Ehkä liian nuorena tullut noin lapsiasiat ja kuviot. Tässä näen, että halus mennä järjellestä ja touhuja ja tehdä typeriä asioita elämässä, mutta niitähän nyt ei saa enää takaisin sit niinku millään. Ja oikein tiedä mitä tässä enää sanois mitään. On vähän niin kuin elämänhalut mulla lähtenyt pois, ettei ole mitään inspis niinku siihen suuntaan ja siinä asiassa. Kyllähän tässä nyt joku päivä aina silloin tällä parempi päivä on, mutta siinä se melkein sitten onkin. Mä nyt toivon kaikille niin, että ketä tän sattuu näkemään nyt sitten, niin koittais pitää itsestään hyvää huolta. Ja toivottavasti sulla olisi ainakin semmoisia kavereita, joilla olisi kiinnostusta ja jotka kiinnostaa kuunnella ja auttaa vähän sua, jos sulla on jotain huonoja päiviä, huonoja ajatuksia, tämmösiä näin. Ettei ole niinku mulla. Niitä ei kauheasti löydy. Eikä mulla on niin kuin sanoinkin, että ei ole ollut mitään inspistä enää pitkään aikaa keskustella kenenkään kanssa näistä. Että se on nähty ja kuultu juttu jo. Mutta miettikää tarkoin mitä teette elämällänne ja toivottavasti teillä menee paremmin ja homma toimii paremmin. Ja niitä elämänhaluja löytyy. Ei tässä sen kummempia, että pitäkää huolta itsestänne ja toisistanne.